Paralla tunnolla tässä tuon tämän todistuksen. Jumala toimii pitkällä aikavälillä, pitkällä tähtäimellä, mutta me ihmiset olemme lyhytnäköisiä ja me toimimme lyhyellä aikavälillä. Niinpä Jumala on puhunut profeettaan kautta vuosituhansien ja niin kuin siellä sanotaan hebrealaiskirjassa, että hän on isille puhunut profeettaan kautta, mutta viimeisenä päivänä puhunut meille pojan kautta. Viimeinen kirjallinen profeetta oli Malakia täällä vanhan liiton puolella ja hänen nimensä Malakia merkitsee enkelini taikka sanan saattajani. Ja siellä ihan siinä, hän on lyhyt profeettia siinä kolmannessa luussa sanotaan, että ennen kuin Herran päivä tulee, niin Jumala lähettää henkensä voiman ja että kuka voi kestää Jumalan päivän tulemisen, sanoo Herra Sebaot, sillä hän on niin kuin kultasepän tuli. Ja niin kuin Pesijan saipua, näin siellä sanotaan. Ja hän istuu ja sulattaa Leevin pojat. Puhdistaa ne ja saa ne puhtaaksi kuin kullan. Ja sitten he tuovat uhrilahjoja Jumalalle. Ja edelleen ihan siinä viimeisessä jaksossa hän sanoo, että katso, minä lähetän teille profeetta Elian. Ennen kuin Jumalan päivä tulee, se suuri ja peljättävä. Ja hän on kääntävä jälleen isien sydämen lasten puolelle ja niin edelleen, että minä tulisin ja löysin maata ja vihkisin sitä tuhon omaksi. Näin päättyi tämä Malakian, tämä enkelin ja sanansaattajani sanoma. Hän istuu ja puhdistaa Leevin pojan, saada puhtaaksi. Eräs henkilö siellä on mainittu. Menemme nyt tässä Luukkaan kertomukseen siinä alussa, kun hän oli tarkkaan tutkinut näitä asioita. Ja sanotaan, että kuningas Herodeksen aikana siellä oli pappi nimeltä Sakarias. Ja myöskin hän vaimossa olivat hurskaita, ei ole heillä lasta. Ja sitten tapahtui niin, että kun tämä Sakarian palveluskuoro tuli, niin hän meni sinne Herran temppeliin suitsuttamaan. Sanotaan, että hän tavanomaisessa pappistehtävien arvonnassa meni sinne temppeliin. Se oli siis tavanomaista. Ja tässä on se opetuspointti meilläkin, että kun ollaan uskovaisia ja tunnustavia ja yleensäkin koko tässä uskonnollisessa kristillisessä maailmassa, että on totuttu sellaisen tavanomaiseen pappistehtävien arvomiseen. Että arvotaan, kuka puhuu ja kuka laulaa ja kuka niin ja edelleen. Että ei oikein odotetakaan mitään sellaista suurempaa yliluonnollista. Ja tapahtui siinä, että hän, kun toimitti tätä suitsutusta, niin enkeli ilmestyi hänelle ja sanoi hänelle, että hän säikähtyi ja pelästyi kovin tässä tavanomaisessa tehtävässä. Älä pelkää Sakarias, sinun rukouksesi on kuultu. Ja se jätti pojan, rukouksesi on kuultu. Hän oli rukoillut vuosikausia, vuosikymmeniä ja oli nyt jo vanha mies ilmeisesti viimeisiä pappistehtävien tehtäviä siinä oli suorittamassa. Ja näin hänelle tapahtui tämä ylinormaalinen ilmestys. Ja hän on oleva sinun iloksi ja riemuksi ja hän on oleva siunaukseksi kansalle. Monet iloitsevat hänen syntymästään. Hän on oleva suuri Jumalan edessä, muutkaa tämän sanan. Ja hän käy hänen edellään Eliaan hengessä ja voimassa ja kääntää monta Israelin lapsista Herran heidän Jumalansa tykö. Näinhän tämä hänelle ilmoitettiin ja Sakaria siitä hämmästyi ja että tämähän on mahdotonta. Me katsomme, Sakarias katsoo ihmismahdollisuuksia siinä.
vaan seison Jumalan edessä. Ja katso, sinä tulet mykäksi. Siihen päivän saakka, kun tämä tapahtuu. Sen tähden ette uskonut minun sanojani, jotka Jumala on minulle antanut. Näin tapahtui sitten. Hän meni sieltä Herpelistä ulos ja viittoili ja eikä kyynyt puhumaan. Himmelisen hän oli näin temppelissä ja näin. Näin sitten, kun tämä aika oli kulunut, ilmeisesti yli 9 kuukautta siinä meni ja tämä lapsi syntyi sitten, niin hänelle annettiin nimi. Monet epäilivät hänen nimeänsä, mikä pitäisi antaa nimi Sakarias. Ja että ei, hänen nimensä on Johannan, suomeksi Johannes, John. Ja näin hänen sitten annettiin tämä nimi. Ja monet ihmetteli sitä. Ja silloin Sakarian puhekyky palautui, vielä sitä irtosi ja sanotaan, että Sakarias täytettiin pyhällä hengellä ja hän ennusti ja profetoi. Kiitetty olkoon Herra Israelin Jumala, joka on katsonut kansansa puoleen ja valmistanut sille lunastuksen. Ja kohottanut meille pelastuksen sarven palvelijansa Daavidin huoneesta. Siis sarvi tarkoittaa kunnia ja pelastusta. Niin kuin hän on puhunut ikiajoista pyhän profeettansa suun kautta. Vahvistaakseen pyhän liittonsa, sen valan, jonka hän vannoi isällemme Abrahamille. Pelastukseksi vihollisistamme ja kaikkien niiden kädestä, jotka meitä vihaavat. Viholliset. Ensimmäinen vihollinen oli paholainen ja on tänäkin päivänä, joka langetti. Ja siitä seurasi sitten synti, tämä kun ensimmäinen kuppi niskaas ja tottelemattuus kapina Jumalaa kohtaan. Ja viimeinen vihollinen on kuolema. Apostoli kirjoittaa siitä, Korintolaisessa 15. Vihollisista viimeisenä, se on viimeinen vihollinen. Ja se kukistetaan kerran, sillä kaikki hän on alistanut hänen valtansa alle. Siis Messiaan on alle. Ja tässä välissä, ensimmäisen ja viimeisen vihollisen välissä on näitä vihollisia, niitä on monia. Kuppiniskaisuus, siinä on kärsimykset, sairaukset, vastoinkäymiset ja uskonnollisen maailman taholta tuleva viha Messiasta kohtaan. Ja monen kaikki vastoinkäymiset, köyhyys, sodat, kaikki tällaiset hirvittävät katastrofit, mitä maailmassa tapahtuu, ja sen takana on ihmisvihollinen, ei sieluvihollinen, vaan koko ihmisen vihollinen. Tykkää sitä sanasta sieluvihollinen. Se on koko ihmisen vihollinen, tämä saatana. Amen. Ja niitä vastaan. Pelastukseksi vihollisistamme ja kaikkien niiden kädestä, jotka meitä vihaavat, että me vanhurskautettuna, siis saisimme pelkäämättä palvella Jumalaa pyhyydessä, siis pelkäämättä palvella Jumalaa pyhyydessä ja vanhurskaudessa kaikkia elinpäivinämme. Huomatkaa, mutta. Ja tässä mainitaan tämä pelkäämättä. Pelko on yksi paha vihollinen. Toiset pelkäävät kuolemaa, toiset pelkäävät elämää. Kaiken takana on paholainen. Pelkäämättä palvella häntä pyhyydessä ja vanhurskaudessa kaikkina elinpäivinä. Sitten hän profetoi tästä lapsesta. Ja lapsi olet kutsuttava korkean profeetaksi, sillä sinä olet käyvä Jumalan edellä valmistaakseen hänen tietään ja antaakseen kansalleen pelastuksen tuntemisen heidän syntiensä anteeksi saamisen kautta. Meidän Jumalamme sydämellisen lausunnon kautta, jonka kautta meidän puoleemme katsoa aamun voitto korkeudessa. Loistaen meille, jotka istumme täällä pimeydessä ja kuoleman varjossa, ja ohjata meidän jalkamme rauhan tielle. Aamun koitto korkeudessa. Pelastuksen toivon aamun koitto. Rauhan aamun koitto. Rakkauden aamun koitto. Ikuisen elämän toivon aamun koitto. Koittaa korkeudessa Jumalan sydämellisen laukainen kautta. Ja lapsi kasvoi ja vahvistui. Ja hän oli erämaassa siihen päivään saakka,
jota olet astuva Israelin eteen. Amen. En nyt tiedä, kuinka kauan hän oli siellä erämaassa, ilmeisesti useita vuosia. Hän oli sinne pikkulapsena mennyt, mutta sitten kuitenkin varttuneen urkaisena ilmeisesti meni. Ja tämä kertomus jatkuu sitten sillä tavalla siinä Luukkaan kertomana luvussa 3. Sanotaan, että kun keisari Tiberiuksen 15. hallitusvuotena, siihen aikaan kun Pontius Pilatus oli siellä prokuraattorina ja Herodes Juudan kuninkaan 4. ruhtinaana ja niin edelleen, ja Filippuskysyä mainitaan. Ja siihen aikaan, kun Hannas oli ylimmäisenä pappina, yllä myöskin Kaifas, siis nämä on ylimmäispapit. Siihen aikaan tuli Jumalan sana Johannekselle erämaassa. Siis Jumalan sana tuli hänelle siellä erämaassa. Ja hänellä on ilmeisesti siellä profeetta Jesajan kirja ja Malakien kirja ja niin edelleen. Minkälainen se Jumalan sana oli, ja on tänäkin päivänä. Hän vaelsi siellä Juudan erämaassa, siellä Jordanin varrella, ihan yhdessä vaiheessa ollut. Sanotaan, hän kierteli siellä ja saarnasi parannuksen kastetta syntien anteeksi saamiseksi. Ja toinen evankelista sanoi, että silloin viesi hänen tykönsä Jerusalemista suuri kansanjoukko, ja hän kastoi heidät, kun he tunnustivat syntinsä. Mutta Jumalan sana tuli hänelle. Mikä se Jumalan sana oli? Huutavan ääni kuului erämaassa. Valmistakaa Jumalalle tie. Tehkää polut hänelle tasaiseksi. Ja kaikki koneet tulkoon tasaiseksi. Ja vuoret ja kukkulat alennettukoon. Ja kaikki liha on näkevä Jumalan autuuden. Tämä on myös lainaus Jesajan kirjasta. Näin hän julistui. Ja kun hänelle sitten kysyttiin, että kuka sinä olet, hän sanoi, minä olin huutavan ääni erämaassa. Valmistakaa Herralle tie. Siis se takana oli huutava, siis Jumala. Olen ollut vaikin ikinä, josta asti sanoo profeetta, mutta nyt minä huudan ja huudan ja puuskutan niin lapsen synnyttäjä. Amen. Jumala puhuu profeettaan kautta. Hän puhui Johanneksen kautta. Ja sieltä tuli sitten hänen kanssaan kastettavaksi. Mutta nähdessään fariseuksien sattukäyksiä tulevan kasteelle ja neille, mikä oli Jumalan sana? Te kyykäärmette sikiöt. Kuka teillä on? Ne on pakenemaan tulevasta vihaa. Amen. Se oli Jumalan sana. Alkaa kuvitelko, että on isänä on Abraham. Sillä Jumala, minä sanon, että Jumala voidaan sitä kivistä herättää lapsia Abrahamille. Mitä se tahtoo sanoa? Heidän sydämensä oli kovempi kuin se kivi. Jonka käskellähän saarnasi. Mitä sitten jatkuu? Tehkää sen tähden parannuksen soveliaita hedelmiä. Jo on kirves pantu puitten juurelle. Jokainen puu, joka ei tee hyvää hedelmää, siis hakataan pois ja heitetään tuleen. Jumalan sana tuli Johannekselle elämässä. Mitä jos tällä tavalla julistettaisiin näissä luovuotilassa ja seurakunnassa, niin olisiko monta kuulia ja jäisikö paljon kolehtin antajia? Amen. Se oli Jumalan sana. Se kuuluu meille tänä päivänä, se kuuluu minulle, se kuuluu sinulle. Jumala ei ole mikään lässi ole. Valakien kautta tuli, ette minä tulisi ja vihkisin maata, vihkisin sitä tuhon omaksi. Tänä päivänä tarvitaan profeetallista sanaa, ei mitään lässi. Tästä uskonnosta on tehty lapsen leikki ja lasten hiekkatornien rakentaminen. Amen. Tehkää parannuksen suvelijana hedelmiin. Sitten sinne tuli kysyjä, kansa kysyi, mitä näitä pitää tehdä. Mikä oli viesti? Jumalan sana. Jolla on kaksi haittaa ihokasta, antako sille, joka kärsii, jolla ei ole. Jolla on ruokaa, tehkää sama. Siis laupeiden työ. Ja sitten myöskin nämä veronkantajat tulivat ja kysyivät, mitä meidän pitää tehdä. Älkää kiristäkö, älkää ryhtäkö enempää kuin minkä te, niin oli tavana panna omaan pussiin, että kerätä niitä veroja ja rikastua sillä näiden suurten publikaanien, mutta jotkut heistä tekevät parannuksen. Ja sotamiehetkin kysyivät, mitä meidän pitää tekemään. Palkka sanoi, tyylikkää palkkaa ne. Älkää kiskoa.
No sitten siellä tuli keskustelua siitä, että ajattelivat, että olikohan kenties Messias tämä mies, joka siellä saarnasi ja niin väkevästi, että monet varmaan tulivat uskoon ja sitten kasvattivat myöskin itsensä. Ja siinä sitten itse Messian kerran kasvoi ja siitä sitten kertovat myöskin evankelista. Ja Johannes sanoi, en minä ole. Minun jälkeeni tulee minua väkevämpi. Minua väkevämpi. Jonka kenkiäkään minä en ole maahan kumarvuuden kelmurille päästämään ja kantamaan. Mikä nöyryys? Hänelle ilmoitettiin Sakarialle, hän on oiva suuri Jumalan edessä. Suuri Jumalan edessä. Mitä on suuruus? Suuruus on suurinta nöyryyttä. Hän katsoi, että kelmurina kengän nauha jo aukosamalla. Päästämään tältä tulevalta Messialta. Mahtava nöyryys. Mitä hän tekee tämä tuleva Messias? On tuleva minua väkevämpi. Hän kastaa teidät, minä kastan teidät vedellä, mutta hän kastaa teitä pyhällä hengellä ja tulella. Hänellä on viskinänsä kädessään ja hän puhdistaa puimatantarensa, mutta ruumiinet hän polttaa sammumattomassa tulessa. Tällainen oli viesti. Mutta sitten kun Lukas kertoo siitä, että eikä Johannes meni siinä vähän liian pitkälle, kun hän sitten nuhteli jotain Herodesta ja hänen vaimaansa, niin tästä väärästä liitosta, niin vaimon yllätyksestä Herodes sitten panitti Johanneksen vankeuteen ja se koitui sitten Johanneksen päämenoksi. Ilman taitoa ei ole hyväksi, mutta se oli Jumalan sallimus kuitenkin tällä tavalla. Ja kun Messias aloitti julkisen toimintansa ja tiesi tästä, niin ei hän tehnyt elettäkään vapautuakseen serkunsa sieltä vankilasta. Ja ilmeisesti siinä oli tarkoitus se, että ei synny mitään kaksijakoisuutta ja kahta lahkoa, vaan yksi ainoa sitten. Ja myöhemmin näitä Johanneksen kastamia sitten. Apostoli Paavalikin neuvoi ja kastoi uudelleen ja he saivat Pyhän Hengen kasteen ja niin edelleen. Tällä tavalla on Jumalan tahto, että olisi yksi seuraaja, yksi haava ja yksi paimen, niin kuin Messias myöskin opetti. Hän kastaa tämän Pyhällä Hengellä ja tulee. Pyhä Henki on tuli ja voitellut. Hänellä on viskimänsä kädessä. Mikä se viski oli? Se on sellainen ikään kuin lapion tapainen hanko, jolla siihen aikaan maan viljelijä, kun oli viljakasa siinä, niin se oli sen puimon tannen siinä. Ja hän otti siitä sillä viskimellä ja heitti sen tuonne ylös. Tuulenpuuska vei kaikki akanat pois. Näin erotettiin nämä akanat jyvistä ja puhtaat jyvät sitten tipahtivat siihen maahan. Näin vilja puhdistettiin. Viski kädessä. Ja messarilla on tämä viski ja sillä hän viskaa. Hän puhdistaa puimatantereensa. Ja Malakia sillä profetoi, että hän istuu ja sulattaa. Leivin pojat saa ne puhtaaksi, kun kullan ja hopea. Mikä on tämä puimatanner? Puimatanner pienoskoossa on tämä ihmisruumis, meidän sydämemme. Tämä on se puimatanner. Täällä on monta puimatannerta. Yksi on ihminen, tunnustava uskovani myöskin. Ja laajemmassa merkityksessä se on seurakunta. Uskovien joukko. Ja vielä laajemmassa merkityksessä se on koko maailma. Tästä profeetat ovat ennustaneet. Siellä on Jesaja, siellä on Jeremia, siellä on kaikkea, että Jumala mullistaa maan luonnon ja Pietari sitä käy niin rohkeaksi, että tämä nykyisen taivat ja maa ovat Jumalan sanalla talletetut tulelle. Säästynyt jumalattoman katotuksen ja tuomion päivään. Puhuppas tästä. Ja me lähestymme tätä aikaa nyt. Kaikki maailman merkit viittaavat siihen.
Ja Pietari varoittaa siellä myös uskovaisia, jotka koskee tätä aikaa nimenomaan. Katso, että viimeisenä päivinä on tuleva pilkkapuheensa pilkkaajia, jotka sanovat, että missä on lukous hänen tulemuksesta. Kaikki on niin luomakunnan alussa. Tässä on hyvä hevää näkötellä. Ei mitään merkkejä siitä. Tietänsä he ovat olleet tietävänä, että taivaat samoin kuin maa olivat ikivarastaan olemassa Jumalan sanan voimasta ja vedestä ja veden kautta rakennettu. Ja siihen aikaan silloin on maailma ihmiset kukkuivat vesitulvaa. Pietari kanssa. Ja samalla tavalla nykyiset taivaat ja maa ovat säästetty tulelle. Samalla sanalla, Jumalan sanalla. Aivan varmasti tulee tapahtumaan. Silloin vesi hukutti, toisen kerran tulella hukutaan. Hän kastaa pyhällä hengellä ja tulella. Hän puhdistaa voimat antereensa. Ja Israelin kansalle sanottiin näin, että hän seuloo sitä niin kuin seuloo, eikä Judaikkaan putoa maahan. Siis se seulahan on semmoinen, joka on pienet akanat. Meilläkin oli semmoinen lapsuskodissa tämmöinen seula. Äiti seuloi siellä, kun siellä kotona oli siellä myöskin puitti ja viljelti ja pappa pistasi kädellä niitä myllyjä siellä ja hänellä ei ollut viskintä kädessä, vaan isolla korvalla hän heitti sinne ja akanat tipahti siihen ja juot meni sinne perälle. Näin hän puhdisti sen oman kunnan tantereen. Niin tämä tulee tapahtumaan ja Jumala tulee puhdistamaan tämän seurakunnan. Kaikki seurakunnat, jotka ovat vilpittömästi häntä etsivät ja hänellä on aikaa, sanotaan, niin kuin siellä Malakian kirjassa sanottiin, että hän istuu. Kuka kestää hänen toimessansa päivän, sillä niin kuin kultaismaan tuli ja niin kuin pesijan sai. Hän istui ja sulattua leivinkoja ja saada puhtaaksi. Sakariasta sulatettiin vuosikymmeniä. Hänen uskonsa puhdistettiin. Koko ajan hän rukoili, odotti vuosikymmenet. Siinä miehet on loppu kärsimäksi, vaimot loppuun. Jumala ilmoitti. Kuinka tämä voi olla? Varha mies! Minä olet varha mies! Minä en ole vielä niin vanhaana kärsimässä. Mutta kuitenkin ihme tapahtui. Ja se tavanomainen pappispalvelus päättyi ihmeeseen, ja Sakaria sai pojan. Ja hän oli suuri Herran edessä, ja näin. Messias, kun julkisessa toiminnassa oli Luukassa myöskin sen kirjannut näin, että hän sanoi näin, että tulta minä olen tullut heittämään maan päälle. Pihanien tulta, pelastuksen tulta, puhdistuvan tulta. Ja kuinka minä tahtoisin, että se olisi hyttynyt. Mutta minä olen kasteella kastettava, ja kuinka olen ahdistettu, kunnes se on täytetty. Mikä se kaste oli? Se oli kärsimyksen kaste, kuoleman kaste. Ensimmäinen oli vesikaste, jossa Johannes kastoi. Hänet kastettiin vanhurskauden kasteella. Hän samastui ihmiskuntaan, ihmissyntisyyteen, otti sen. Hän ei olisi tarvinnut ottaa kastetta, mutta hän näin sopii täyttää kaikki vanhurskaus. Hänet kastettiin vanhurskauden kasteella, että me seuraisimme myöskin hänen esimerkkiänsä. Joka uskoo ja kastaa, se pelastuu, mutta joka ei usko, se tuomitaan. Mekin tarvitsemme Jumalan sanaa tänä päivänä, mutta on aika joskus olla erämaassa ja odottaa sitä, niin kuin Johannekselle se tuli se sana Jumalan sana erämaassa. Ja se ei ollut mitään korvasuihin silittelyä, niin kuin apostoli varoittaa tästä viimeisen päivien julistukselta, että omien himojensa mukaan he korvasyyhyissä haalivat itselleen kovettiin. Tällä tavalla. Eivät kärsi kuule totuutta. Ja nyt ollaan sitä. Silitellään vaan. Silitellään minuakin silitettiin joskus päästä kirjaimellisesti. Se on se mukava, että päätä silitetään. Mutta hengellisessä mielessä se ei käy. Meidän on ohjattava elää ja puhua tätä Jumalan sanaa, niin kuin se on kirjoitettu. Huomatkaa se, mitä Johannes julisti. Mitä Johannes julisti niille ulkomaisille sikiöille ja kaikki, niin hänelle oli tullut Jumalan sana erämaassa. Se oli siis puhdasta Jumalan sanaa. Se ei ollut hänen oma sanansa. Se oli Malakian Jesajan kirjan otettu sana ja se päättyi meillekin tänä päivänä. Se on meille pelastukseksi, uudistukseksi.
opetukseksi ja kasvatukseksi vanhurskaudessa, että Jumalan ihminen olisi täydellinen kaikkiin hyviin tekoihin hedelmää kantaen valmis. Amen.